Minä haluan kiittää. Tämähän on aivan fantastista päästä tänne teidän kanssa juttelemaan. Ja mä oon tämmöinen sovittelun kannattaja. Ja kun on paljon maailmallakin, niin se on selvästikin iso asia nyt ympäri maailmaa, tämä restoratiivinen oikeuskäsitys. Mä olin viimeksi Australiassa, niin sielläkin puhuttiin kokonaisia koulujärjestelmiä, niin ne on kauhean ylpeitä siitä, että he on ottanut käyttöön täällä meidän koulussa tai meidän kunnassa tämmöisen restoratiivisen tavan lähestyä ongelmia. Mä uskon, että tässä on niin kuin se tulevaisuus koko maailmassa. Mutta mulle on suuri kunnia saada kutsu tänne puhumaan teidän kanssa. Ja mä oon tehnyt jotain sellaista, mitä mä en ole vissiin koskaan tehnyt aikaisemmin. Mä oon nimittäin kirjoittanut teille puheen. Yleensä mä aina improvisoin ja muut. Mutta mä ajattelin, että mä oikeasti luen tämän, koska minkä takia mä oon kirjoittanut, että mä oon halunnut jotenkin tiivistää ne ajatukset. Myös ehkä itteni takia, että... Ja sitten siinä on toinenkin idea, että jos te sitten tykkäätte, että tässä on asiaa, niin tämä tietenkin jaetaan kaikille ja sitä voi sitten lukea ja katsoa, että mistä asioista on samaa mieltä ja mistä ehkä eri mieltä. Mutta mä luulen, että se olisi kyllä aika hyvä, joo. Niin sitten jos mä vähän sitä sitten tuosta käytän, niin... Niin katsotaan, miten tämä menee. Mä en ole nimittäin tottunut oikein lukemaan, mutta jos mä luen vähän niin kuin silloin, kun luettiin lapsia, satuja lapsille, niin piti vähän eläytyä. Mä aina yritin kauheasti eläytyä mun tyttärelle, kun mä luin satuja, niin sit mun tyttö aina sanoi, isi lue normaalisti. Niin kuin äiti lukee. Niin ei saa myöskään liikaa eläytyä. Okei. Niin mä ajattelin aloittaa tästä, että perinteisessä... perinteisessä oikeuskäsittelyssä ajatellaan, että väärin tehnyttä ihmistä pitää rankaista, jotta oikeus toteutuisi, eikä tekijä toistaisi samaa tekoa uudestaan. Restoratiivisessa oikeuskäsityksessä sen sijaan lähdetään siitä, mikä on tietenkin tälle porukalle itsestään selvää, että väärin tehnyttä ihmistä pitäisi auttaa ymmärtämään tekonsa seuraukset ja opastaa häntä ottamaan teostaan vastuun. Mm-hmm. Se tapahtuu muun muassa siten, että tekijälle ja uhrille tarjotaan tilaisuus kohdata toisensa ja keskustella toistensa kanssa, että tekijä pyytää tekoaan anteeksi ja myös hyvittää sen jollakin sopivaksi katsotulla tavalla. Tarkoitus on, että sovittelusta hyötyvät kaikki osapuolet. Väärin tehneestä tulee hieman parempi ihminen, vääryyden uhriksi joutunut toipuu paremmin kokemasta vääryydestä ja vastaavien asioiden toistumisen riski vähenee. Se, mitä sanotaan yhteiskunnalliseksi ulottuvuudeksi. Ratkaisukeskeisyys on sukua tälle restoratiiviselle oikeuskäsitykselle. Siinä ei oleteta, että ongelmien ratkaiseminen edellyttää niiden syiden ja taustatekijöiden ymmärtämistä. Sen sijaan lähdetään liikkeelle siitä ajatuksesta, jonka mukaan ihmiset ovat kykeneviä löytämään ratkaisuja hyvinkin visaisiin ongelmiin, jos he vain onnistuvat pohtimaan niitä toisten ihmisten kanssa rakentavalla tavalla. Mm-hmm. Mutta mitä tarkoittaa rakentavalla tavalla? Mielestäni se tarkoittaa keskustelua, joka lisää... Vähän jäljessä. Mielestäni se tarkoittaa keskustelua, joka lisää asianosaisten toiveikkuutta, auttaa heitä puhaltamaan yhteen hiileen ja inspiroi heitä keksimään ongelmiinsa luovia ratkaisuja. Toivo. Siis tässä oli kolme kohtaa. Toivo, yhteistyö ja luovuus. Toivolla tarkoitetaan tässä optimismia. Eli uskoa siihen, että kyllä käsillä oleva ongelma on ratkaistavissa ja todennäköisesti siihen joku ratkaisu löytyy. Yhteistyöllä. Se tarkoittaa sitä, että ihmiset, joita ongelma tai kiista koskee, eivät
arvostelee ja haukuu ja syytä toisiaan, vaan kokee, että he on samassa veneessä, kun he pohtii sitä, miten tämä syntynyt ongelma tai kiista nyt sitten voitaisiin saada ratkaistuksi. Ja luovuudella tarkoitetaan sitä, mistä suomen kielessä, englannin kielessä käytetään sanaa brainstorming. Se muuten tietysti, mikä on brainstormingin vastakohta, se on blamestorming. Ja suomeksi joskus sanotaan aivoriihi. Se on keskustelun tapa, jossa ihmiset ideoi ja kehittelee ratkaisuja yhdessä. Aivoriihityöskentely. Kysymys kuuluu, mitä keinoja sovittelija, tai itse asiassa kuka tahansa, joka istuu ihmisten kanssa jotain ongelmia ratkomassa, voi käyttää herättääkseen asiakkaassaan toivoa, parantaakseen heidän yhteistyökykyään ja auttaakseen heitä keksimään luovia ratkaisuja. Aloitetaan toivosta. Olen usein koulutustilaisuuksissa kysynyt osallistujilta, mitä keinoja he käyttää työssään herättääkseen asiakkaissaan toiveikkuuden ja optimismin. Kun osallistujat saa hetken pohtia vastausta, vähän ajattelin, että oltaisiin voitu täälläkin tehdä, he tuottaa helposti pitkän listan toiveikkuuden lisäämisen keinoja. Näitä ovat muun muassa lepposan ilmapiirin luominen, ihmiset heti toiveikkaampia, kun tunnelma on lepposa, arvostava suhtautuminen asiakkaisiin, ja ehkä myös oman ammattitaidon arvostaminen. Hän tietää, mitä hän tekee. Jotkut kertovat, että heillä on tapana sanoa jo asiakkaille jotain optimistista, vaikkapa minusta vaikuttaa siltä, että tässä asiassa kyllä päästään eteenpäin. Ja ovatpa jotkut keksineet näyttää uusille asiakkailleen aikaisemmilta asiakkailtaan pyytämiä suosituskirjeitä. Katos, mitä ne on kirjoittanut minusta, meidän työstä. Sehän lisää toiveikkuutta, kaikki sellainen. Ratkaisukeskeinen työskentelytapa tarjoaa näiden arkisten keinojen rinnalle joukon vaikuttavia toiveikkuutta lisääviä työkaluja. Näitä ovat muun muassa jo tapahtuneesta edistyksestä keskusteleminen. Siinä ne onkin. Jo tapahtuneesta edistyksestä keskusteleminen. Myönteisen tulevaisuuden hahmottaminen. Ja pienten tavoitteiden kuvitteleminen ja jo tapahtuneet, ja tavoitteiden kääntäminen positiivisiksi, minä selitän näin. Jo tapahtuneesta edistyksestä keskusteleminen. Yllättävän usein ihmisten tullessa keskustelemaan ongelmista, mistä tahansa ongelmista, sovittelijan luo tai terapeutin luo, voi sovittelija kyselemällä saada selville, että ongelmassa on jo ennen tapaamista tapahtunut jotakin positiivista kehitystä. Ratkaisukeskeisessä työskentelyssä pieniinkin, minimaalisiinkin edistysaskeleisiin kiinnitetään tietoista huomiota. Tapahtunutta edistystä tutkimalla ja analysoimalla, mistä se johtuu, että on päästy tässä asiassa näin paljon eteenpäin. Pyritään selvittämään, mitä asiakkaat ovat itse tähän mennessä tehneet sellaista, mistä on ollut, vaikka vaan vähänkin hyötyä, ja miten he voisivat auttaa itseään tekemällä niitä asioita lisää, joista siis on ollut jotain hyötyä. Myönteisen tulevaisuuden hahmottaminen. Ratkaisukeskeinen perustekniikka. Ratkaisukeskeisessä haastattelussa keskustelun painopiste ei ole menneisyydessä, vaan tulevaisuudessa. Ja niinpä työntekijä pyytää asiakkaita usein kuvittelemaan, mikä olisi hyvä tulos tästä keskustelusta, tai miltä asiakas toivoisi hänen elämänsä näyttävän, vaikka vuoden kuluttua tai
puolen vuoden kuluttua. Sitten, kun asiat on hyvin, kuvitellaan, että tapaisimme vuoden kuluttua uudestaan. Ja te kertoisitte minulle silloin vuoden kuluttua, että olette tyytyväisiä tilanteeseen. No minä tietenkin haluaisin tietää, että mitkä asiat nyt on kunnossa. Mitä te vastaisitte minulle? Erilaisten positiivisten tulevaisuusvisioiden, voisiko sanoa maalaaminen, se herättää toivoa ja se auttaa keskusteluun osallistuvia löytämään tavoitteita. Tavoitteita, joista he voivat olla yhtä mieltä. Yhteisen tavoitteen löytyminen on usein se avain, joka mahdollistaa rakentavan keskustelun. Otetaan vielä tämä pienten tavoitteiden kuvitteleminen. Vaikka asiakkaat eivät pystyisi luomaan mielikuvaa hyvästä tulevaisuudesta, heidän saattaa kuitenkin olla mahdollista luoda mielikuvia sellaisista pienistä muutoksista, jotka voisivat herättää heissä toivon kipinän. Sovittelija voi aina kysyä ihmisiltä, mikä olisi heille pieni, mutta kuitenkin merkittävä merkki siitä, että asiat alkaa mennä pikkasen parempaan suuntaan. Keskustelemalla asiakkaiden kanssa pienistä edistyksen merkeistä voidaan välttää keskinäinen syyttely ja alkaa nähdä, mitä konkreettisia askelia tarvitaan, jotta asiat lähtisivät menemään toivottuun suuntaan. Otetaan vielä toi viimeinen kohta tässä. Positiiviset tavoitteet, koska keskustelussa asiakkaiden kanssa paremmasta tulevaisuudesta törmätään usein siihen, että asiakkaat kuvaavat tulevaisuuttaan negaatioiden avulla. Negaatioiden avulla. Se tarkoittaa, että he kertovat siitä, mitä negatiivisia asioita heidän toivomassaan tulevaisuudessa ei enää ole. Sen sijaan, että kertoisivat, mitä positiivisia asioita heidän tulevaisuudessaan on. Ja kun sitten pitää sanoa, ja kun sitä kurjaa, ikävää, väärää, pahaa, sitä ei enää tapahtuisi, niin mitä myönteistä olisi tullut tilalle? Se on yksi niistä monista kysymyksistä, joiden avulla voidaan auttaa ihmisiä ilmaisemaan itseään, voisiko sanoa toiveiden kielellä, puhua toiveiden kieltä, eikä puhua valitusten kieltä, jos näin voi sanoa. Ihmisen on suuri riski riitautua keskenään niin kauan kuin he keskustelevat ongelmista, mutta he puhuvat yleensä huomattavasti sopuisammin, kun he keskustelevat toiveistaan, tavoitteistaan ja nimenomaan positiivisista toiveista ja positiivisista tavoitteista. Yhteistyö. Kiukkuset ja vihaset, toisiaan syyttelevät ihmiset ei pysty ratkaisemaan ongelmia eikä ristiriitoja. Heidän emotionaalinen virittäytyneisyytensä tekee rakentavan ja ratkaisuja etsivän keskustelun mahdottomaksi. Sovittelijan tehtävä on saada heidät rauhoittumaan, kuuntelemaan toisiaan, arvostamaan toisiaan. Ja se onkin sitten helpommin sanottu kuin tehty. Erät tietävät. Mutta onneksi keinoja kuitenkin on olemassa. Puhutaan niistä hetki. Ja ensimmäinen, minkä tietenkin kaikki tietää, nämä on kaikki sellaisia asioita, mitä kaikki tietää, mutta on mun tapa vetää se yhteen. Eräs yksinkertainen tapa lisätä ihmisten yhteistyökykyä on osoittaa heille myötätuntoa heidän vaikeassa elämäntilanteessaan ja arvostaa heitä kaikesta siitä, mitä he on jo yrittänyt tehdä asioiden eteen. Sovittelijan antama positiivinen palaute rauhoittaa ihmisiä. Ja lisää heidän haluaan yrittää tehdä parhaansa, jos voi kehua jostakin. Mikään ei kuitenkaan paranna yhteistyötä paremmin kuin jos sovittelija onnistuu tavalla tai toisella pitää sanoa saamaan keskustelun osapuolet lausumaan toisilleen jonkun kiitoksen sanan tai antamaan toisille jonkin positiivisen palautteen.
ystävälliset sanat ovat kiukun ja vihanpidon tehokkainta vasta lääkettä. Yksi pieni ystävällinen sana, niin heti vähenee se, mikä hormoni se nyt sit on, joka tätä kiukkua ylläpitää. Yhteistyötä voidaan edistää myös briefaamalla asiakkaat mahdollisimman hyvin niihin tapaamisiin, joista asiasta keskustellaan. Kannattaa pysähtyä miettimään, miten kutsukirjeen voisi laatia niin, että se jo itsessään edistää yhteistyötä. Ja voi olla, että meidän pitäisi opetella valmistamaan asiakkaamme neuvotteluihin yhtä huolella, kun synnytyssairaalat valmistavat synnytyspelosta kärsivät äidit synnytykseen. Siellä käydään tutustumassa ja kaikki käydään läpi ja selitetään ja niin edespäin, niin se helpottaa se synnyttämisen meneminen. On vähän niin kuin valmistautunut siihen. Siitäkin on hyötyä, että neuvottelujen aluksi sovitaan yhteisistä säännöistä. Keskustellaan hetki siitä, miten homma etenee. Me käytämme täällä tällaista menetelmää. Miltä tämä kuulostaa teistä? Sopiiko, että etenemme tällä mallilla? Ihan silleen. Palaute. Palautteen pyytäminen ei vain neuvottelujen lopuksi, vaan myös neuvottelun aikana on todennäköisesti yksi tehokkaimmista tavoista varmistaa, että työntekijän ja asiakkaiden välinen yhteistyö toimii. Olemmeko puhuneet oikeasta asiasta? Onko jokin asia jäänyt käsittelemättä, josta olisi pitänyt puhua? Oletteko kokeneet, että mielipiteitänne on kuunneltu ja ajatuksianne on tässä keskustelussa arvostettu? Jatkuva palautteen pyytäminen varmistaa sen, että yhteistyö sujuu. Hyvä haastattelija osaa myös tarvittaessa vaihtaa puheenaihetta. Minäkin olen pitänyt radio-ohjelmia joskus ja yksi taito, mikä siellä tarvitaan, on puheenaiheen vaihtaminen. Muuten ja kukaan ei enää kuuntele koko ohjelmaa. Jos asiakkaat alkavat keskustella tavalla, joka ei edistä yhteistyön syntymistä, vaan herättää pikemmin itse kiukun ja suuttumuksen tunteita. Ratkaisukeskeisen terapian jo nyt edesmennyt pioneeri Insu Kimberg oli tässä lajissa poikkeuksellisen taitava, kun asiakkaat luisuivat niin sanottuun ongelmapuheeseen. Hänellä oli tapana sanoa, we will come back to that later, minkä jälkeen hän ohjasi kysymyksensä avulla elegantilla tavalla keskustelun rakentavimmille uomille. We will come back to that later. Välttämättä ei koskaan tultu takaisin. Yhteistyö keskenään riitautuneiden ihmisten kanssa ei ole helppoa. Ja heidän saattaminen yhteistyön keskenään on vielä vaikeampaa. Se on taitolaji, jossa kaikki hyvät keinot on painonsa arvoista kultaa. Ja lopuksi vielä jokunen sana luovuudesta. Ne kaksi teemaa, joista olemme puhuneet, siis toivon herättäminen ja yhteistyösuhteen rakentaminen, ne on luovuuden kivijalkoja. Ne tarvitaan siihen luovuuteen, mutta on kuitenkin olemassa muitakin keinoja, joiden avulla voidaan edistää ihmisten luovaa ajattelua. Koska ihmisen luovuus aktivoituu, kun hän rentoutuu. Ja kun hänen korvapinsa on oikeassa asennossa, tuntee olonsa turvalliseksi ja kokee, että hänen ajatuksiaan ja mielipiteitään arvostetaan. Sovittelija voi esimerkiksi olla aidon kiinnostunut kaikista niistä ideoista ja keinoista, joiden avulla hänen asiakkaansa ovat selviytyneet aikaisemmin erilaisista haastavista tilanteista elämässään. Hän voi ihailla heidän voimavarojaan, kommentoida heidän hyviä elämän arvojaan
tai nostaa esiin heidän hienoja luonteen piirteitään. Tiedetään myös, että kaikenlainen keveys, vai pitäisikö sanoa kepeys, huumori, leikinlasku, ehkäpä joskus jopa hieman älyvapaat ideat, kirvoittaa ihmisissä luovaa ajattelua ja inspiroi heitä etsimään ratkaisuja ei vain laatikon sisältä, vaan myös laatikon ulkopuolelta. Mutta tuskin mikä edistää ihmisten luovuutta enemmän kuin aito kiinnostus ja uteliaisuus heidän omia ratkaisuideoitaan kohtaan. Ihan kehittämiskelpoinen idea. Ainahan ne ideat ei ole sellaisenaan hyviä. Mutta voi olla kiva tapa ajatella, että aina kun ihminen lausuu jonkun idean, niin vaikka se olisi kuinka huono idea, niin voi aina sanoa, no ehkä me tosta päästään eteenpäin, keksitään jotain siltä pohjalta. Ratkaisukeskeinen lähestymistapa on periaatteessa yksinkertainen. Mutta ei se nyt sitten kuitenkaan ole niin helppoa. Se on periaatteessa yksinkertainen ja helposti opittava menetelmä, mutta käytäntö on osoittanut, että sen soveltaminen ei sitten olekaan kuitenkaan ihan niin helppoa kuin voisi luulla. Ihmisten draamat, voimakkaat emootiot, ne imasee helposti mukaansa kokeneemmankin haastattelijan. Keskustelu, joka herättää toivon, puhaltaa ihmisten välille yhteistyöhalun ja kirvoittaa heissä luovuuden. Se on taitolaji, mutta hyvä uutinen on, että se on taito, jota voi oppia ja jossa jokainen voi kuitenkin kehittyä. Tämä oli niin kuin nämä viimeiset sanat. All right, kiitos. Mielenkiinnosta. Ben, sinä kirjoitit sellaisen tekstin, että nyt jää paljon kysymyksiä ja sinne, niille tilaa. Voiko tehdä niin, että meidän suomineitomme tuovat kysymyksiä sinulle vai mitä? Se olisi todella kiva. Joo. Mä tosiaan mietinkin sitä, mikä on paras tapa meidän jatkaa, koska nyt tämä alustus teki sen, että meillä jää vähän aikaa. Ja sitten miten sitä aikaa voi käyttää, sitä voidaan käyttää niin kuin keskusteluun. Mä otan tietenkin, mä mielellään tykkäänkin kysymyksistä ja mielellään vastailen ja juttelen. Mutta mä ajattelin myös, että me voidaan käyttää vähän aikaa siihen, että me ikään kuin pikkuryhmissä niin kuin jutellaan. Ja se voisi ehkä auttaa, kun tämä alustuksen idea vähän oli, että jos me niin kuin päätetään tämmöisestä kolmesta jostain periaatteesta, niin sitten se helpottaa sitä keskustelua, koska me voidaan ihan kuin sopia, että otetaan ja jutellaan tästä tai jutellaan tästä, jos se tuntuu järkevältä. Yes. Okei. Okay. Eli tehdäänkö niin, että mä annan teille niin kuin semmoisen 5 minuuttia aikaa, mä sitten jotain kelloa kilauttelen, ja muodostatte semmoisia 3-4 hengen porukoita, ja sitten se, mistä saa jutella, saa tietenkin jutella ihan mistä haluaa, mutta me niin kuin voidaan suunnitella, että me jutellaan tästä näistä kolmesta käsitteestä. Ja nimenomaan siitä, mitä keinoja te olette löytänyt, tai mitä keinoja te allekirjoitatte, tai mistä keinoista te olette erityisen ilahtuneita ollut omassa työssänne, joilla näitä kolmea elementtiä, voisiko sanoa elementtiä, voi siinä omassa työssään niin kuin vahvistaa. Mä kilauttelen sitten kello 3-4 hengen porukat. Mennään näin. Joo. Hyvät ystävät ja kollegat, meillä olisi sitten vielä vähän aikaa. Että meillä on tämmöistä, niin kuin voisiko sanoa, ekstra-aikaa, ylimääräistä aikaa, mikä tarkoittaa, että voidaan jutella. Ja sitten, mä en tiedä, jos te haluaisitte jotain kertoa, mitä te olette jutellut siellä ryhmissä, ne vähän juoruta muillekin, mitä juttelitte. Me oltaisiin varmaan kiinnostuneita kaikki erilaisista kommenteista, mahdollisesti jopa kysymyksistä, mutta ensisijaisesti ehkä ollaan uteliaat kuulemaan, mitä te olette siellä ryhmissä ne jutelleet. Hei Ben.
Mä oon Klaus Rahikainen Pirkanmaan toimistosta. Joku sitä ihmetteli, että mistä mä oon, kun mä oon tässä ollut aina välillä vähän äänessä. Ja mua kovasti hämmästytti ensin, että sun tapas, te sanoitte, että oli ensimmäinen kerta, kun sä luit sun esityksessä. Ja mä uskon, että meidän, niin sinun kuin meidän muidenkin, on hyvä kuunnella meidän lapsia. Ja sun tyttäressä oli sanonut sulle jotain, kun sä olit, jos sä olit tuolla nuotilla puhunut, niin mä olin, kyllä ymmärrän miksi. Koska sun viestisi jäi sinne sen nuotin alle. Okei, okei. Ihan oikeasti. Mitähän se koittaa sanoa, kun se laulaa tuossa tällä lailla näin. Onneksi mä oon kirjoittanut sen, niin sitten sen voi lukea vielä. Joo. Ja omalla nuotilla. Sitten. Tämä oli niin kuin mun oma, tämä ei ollut suoranaisesti ryhmän juttu, mutta ryhmässä me mietittiin sitä, että tämmöiset, niin kuin säkin sanoit, nämä on meille ihan yleisiä ja tuttuja juttuja, mitä sä puhuit, ja nämäkin yhteistyön, toivon ja luovuuden elementit, niin oikeastaan siellä ei varmaan kovin montaa ole sovittelijaa, jolla ei nämä pallot olisi jotenkin omalla laillaan hallussa, koska et sä mene siihen tilanteeseen, jos et sä osaa siinä leikkiä, osaa siinä löytää ja hakea ratkaisuja. Tämä oli tämmöistä, tässä me ollaan. Mä uskon, että kaikki on siinä omalla laillaan ja että se tuntui niin kuin olevan meidän ryhmän tämmöinen ymmärrys. Kiitos. Ja kuullaanko me muiltakin vähän? No hei, olen Suvi, tuon Länsi-Uudenmaan sovittelutoimistosta. Ja tässä oli varsin semmoinen niin positiivinen henki näissä asioissa. Ja sitten itse mietin sitä, että siellä on myös paljon sitä kipua ja tuskaa ja pahaa mieltä ja tällaista. Ja sitten semmoinen hyväksyvän ilmapiirin luominen näille, ettei puserrata sitä kohti sitä semmoista, että annetaan tilaa ja rauhaa myös niille ikäville fiiliksille, koska se sumentaa, jos niille ei ole semmoista hyväksyvää ilmapiiriä, niin se näkökulma pysyy hirveän kapeana. Luovuus ei kuki, eikä toivolle tule tilaa. Ja myös tämä yhteistyö vaatii sen, että ihmiset tulee ensin kuulluksi ja ymmärretyksi, ettei se ole semmoista vastakkainasettelua alusta loppuun asti. Tuollakin, eikö? Joo, no meillä on hyvin lyhyt. Toistamme oikeastaan ensimmäisen, nyt meni tämän Pirkanmaan edustajan, ei kun sovittelijan. Joo, niin me veit meidän niin kuin sanat suusta. Mietittiin justiin sitä, että jos lapsikin oli sanonut, että ei pitää kertoa satua aikuisille, niin se kätkeytyy helposti sinne, niin kuin jää piiloon sinne se viesti sitten. Oliko meillä muuta? Hyvä, palaute on otettu hyvin vastaan. Jaakko. Joo, hyvät sovittelijakollegat, hyvät podiumijäsenet, Jaakko Ojanne siis edelleen. Ja aina kun Rahikainen puhuu, niin minä jotenkin inspiroidun siitä, mutta nyt tähän ratkaisusana on nyt oikeastaan se, mihin minä ja ehkä vähän ryhmäkin kiinnitti huomiota. Tässä aikaisemmin puhuttiin sitä, että kun ratkaisua ei välttämättä aina löydy, että ratkaisu voi olla sekin, että se tosiasia hyväksytään, niin nyt aloin leikkittelemään sanoilla, että kun puhutaan brainstorming, sehän on vapaa tila, aivomyrsky, ajatukset kumpuavat, minulla ne valuvat, niin kuin huomaatte tästä. Niin Suomessa puhutaan aivoriihi, työkeskeistä. Riihessähän varstoilla hakataan tähkistä irti jyviä. Tai tuleeko niitä ajatuksia? Löytyykö ratkaisua? Eihän se niin varmastikaan voi mennä, vaan että se on ehkä enemmän tämmöistä valuttelua ja heruttelua, eli että meillä pitää olla se toivo. Voi olettaa, että kun ihmiset tulee sovitteluun, että heillä on joku toivo, että tästä nyt tulisi jotain.
ja sitten aletaan tekemään yhteistyötä mieluiten niiden soviteltavien kanssa. Ja sitten tulee sitä luovuutta, joka on mieluummin sitä aivomyrskyä tai ajatusten valumaa, että ei hakattaisi varstoilla. Kiitos. Joo, mun on sanottava, että mä ihastuin entistä enemmän tuohon Benin äskeiseen esitykseen, koska mä rohkenen sanoa, että suurin osa meillä on varmaan vähän uuvahtanutta yleisöä, eli luovuutta tarvitaan, jotta me saadaan tämmöisestä tekstistä se sisältö, mitä se tarkoitti. Kiitos. Joo, kiitos Ben. Mä olen Henrik Elonheimo THL:stä ja mä olen nyt saanut tämän sovittelun kehittämisvastuun viime kuussa. Ja kuulin, olen tosi iloinen, että sä pääsit tänne puhumaan. Että mä olen löytänyt paljon yhtymäkohtia näistä asioista, mitä sä oot esittänyt, ja sitten sovitteluideologian ja restoratiivisen oikeuden välillä. Että monesti ihan näistä samoista asioista on puhuttu vaan hieman eri termeillä. Eli just tämä ratkaisukeskeisyys, mitä sä tuot esiin, niin se voi antaa ihan semmoisia konkreettisia välineitä sovitteluun, että siihen sovittelumenetelmään. Tästä on varmaan paljon semmoista hyödyllistä kotiin viemistä. Ja sitä voidaan jatkossakin kehitellä. Mä toivon, että yhteistyö tässä jatkuu. Varmasti. Ja sitten mä olisin kanssa samaa mieltä edellisen puheen kanssa, että Ben, pidä tyylisi. mä olisin pienen, jos saa tähän väliin pienen kommentin. Mä muistan näistä tekniikoista, kun me puhuttiin tietynlaista tekniikoista, niin mulle teki vaikutuksen sellainen, että mä sain jutella yhden riitaantuneen isä ja äiti, ja ne oli eronneita, mutta niillä oli niin paljon niitä riitoja sit lapsen hoitamisesta ja vuoroista ja kaikki. Mä en tiedä, mistä ne kaikki, mutta ne sanoivat, että ne eivät koskaan istunut yhdessäkään lastensuojelupalaverissa niin, ettei jompikumpi olisi lähtenyt ulos ja ovet paukkuen. Ja sitten ne pyysivät, jos mä voisin haastatella niitä. Ja mä käytin niin kuin näitä tekniikoita, mutta erityisesti yhtä, kun mä sanoin ekaksi, että kun te olette tänne tullut juttelemaan, ja tässä meillä on porukka ja kaikki, niin teillä on varmaan tapahtunut jotain myönteistä kehitystä tässä asiassa, tässä teidän kommunikaatiossa. Katso mua äiti ja sano, no ei kyllä ole tapaa. Huonompaa on vaan mennyt koko ajan. Jolloin mä tiesin, että tämä mun, tiedätkö, yksi mun lempinaruistani, ei kerta kaikkiaan toiminut yhtään. Niin sitten mä ajattelin, että no onhan tässä muitakin naruja. Ja sitten mä sanoin, että mutta se tarkoittaa varmaan, että toivoisitte, että se teidän kommunikaatio lähtisi jotenkin toimimaan. No kyllä. No sitten saanko mä kysyä, että jos kävisi niin, että teidän kommunikaatiosta kuitenkin pikkuhiljaa alkaisi parantua, niin mikä olisi ensimmäinen pieni merkki sulle, rouva, että tämä teidän kommunikaatio lähtee nyt menemään parempaan suuntaan. Mä en tarkoita mitään isoa yllättävää muutosta, mutta siinä niin kuin jotakin alkaisi tapahtua. Ja sitten kun hän vastasi siihen, sitten hänen ex-miehensä vastasi samaan kysymykseen. Ja sitten me käytettiin koko se tunti vaan sitä yhtä kysymystä jankuttamaan. Mä tavallaan niin kuin jankutin sitä samaa kysymystä, että mikä olisi sulle seuraava pieni merkki, että se lähtee menee oikeaan suuntaan. Ja entäs sitten? Ja sitten joka kerta, kun vastasin, no sitten se ei enää haukkuisi mua, niin minun on pakko kysyä, niin, ja sitten kun ei enää haukkuisi sinua, niin mitä hän sitten sen sijaan tekisi. Ja tämä keskustelu, joka voi olla vähän niin kuin tylsäkin jossain mielessä, niin johti siihen, että joku sanoi, että kun ne lähti, kukaan ei lähtenyt ovet paukkuen. Itse asiassa me juteltiin sitten jo lasten kasvattamisesta, miten voidaan puhaltaa yhteen hiileen lasten kasvatuksessa. Sitten kun ne lähti, niin joku sanoi, mä näin ne siellä parkkipaikalla, ne jutteli keskenään siellä autolla. Mutta ne on niinku, tavallaan vähän liiankin yksinkertaisia keinoja ollakseen niinku, niin tehokkaita kuin ne joskus voi olla, jotkut tuommoiset noin melkein lapselliset niinku, menetelmät. Okei, se oli kommentti, anteeksi, mä vein sulta pikkasen, jouduin odottaa, mutta... Joo, ole hyvä vaan. Mun nimi on Sauli Risku ja mä haluaisin kyllä pikemminkin kiittää, että se oli luova, toivoa ja yhteistyötä herättävä puheenvuoro, mikä siinä tuli. Ja selvästikin Beni laittoi itsensä täysin likoon. Ja mä oon monessa koulutuksessa kuunnellut Beniä ihan samanlaista, en koskaan aikaisemmin kuullut. Eli siinä oli uusiutumiskykyä myös. Eli 10 pistettä esityksestä. Ja
täytyy tunnustaa, mä otin 11 minuuttia sitä videolla, se menee koko ajan tuota Fifin kautta YouTubeen, se on siellä kohta, että sitä voi käydä katsomassa parhaat palat siitä. Kiitos, joo. Ja mä jaan tämän teille, niin kuin mä taisin jo sanoa, niin nämä PowerPointit tulee jakoon ja sitten se tietenkin toi tekstikin, ilman sitä äänensävyä. Siellä keskellä on yksi. Tarja Närhiä Pohjois-Suomen sovittelutoimistosta ja Oulusta. Mulle tämä ratkaisukeskeisyys on aikaisemmin tuttu ja mä oon nimenomaan sen takia lähtenyt sovittelun piiriin, että mä voin toteuttaa tätä ratkaisukeskeistä menetelmää. Ja nyt oli tosi hienoa kuulla taas sellaista kertausta, minkä huomasin tuossa, että aika vähän sitten tulee kuitenkin kiinnitettyä huomiota niihin pieniin askeliin. Eli meillähän on se, että tavoitteena sovittelulla ei välttämättä ole sopimuksen syntyminen, vaan se, että siellä tapahtuu jotakin kehitystä ja liikehdintää sitten näiden meidän osapuolten välillä. Ja toinen asia, mikä nyt muistutti taas, että se kiittäminen ja kehuminen, että ei se paljon vaadi, mutta se jotenkin siinä keskustelun kuluessa tahtoo unohtua, että siinä mielessä, että oli oikein hyödyllinen ja tyytyväinen ja toivon, että meillä olisi tätä jatkettaisiin sovittelijoiden kesken tätä ratkaisukeskeisyyden koulutusta. Kiitos. Ja erittäin mielenkiintoisia kommentteja, mä kuuntelin mieleen. Hei, me ollaan jonkun verran sovittelusta kanssasi keskusteltu ja yksi niistä tekijöistä, joka liittyy hyvin oleellisesti noihin, niin on se reflektio, joka on semmoinen hankaluus, varsinkin lähisuhdeväkivalta sovittelussa, niin toivottaisiin, että ne osapuolet vähän reflektoisi itseään, että mikä osuus minulla tässä on. Ja jotkut, niin kuin on puhuttu, niin tunteet ei salli sitä ifrekta, esimerkiksi pelko estää sen itsereflektion aika tehokkaasti, niin olisiko jotain työkalua siihen, että millä ihminen voi niin kuin, joskus aika pitkänkin väliajan kuluessa niin suorittaa tämmöistä itsereflektiota. Joo, mä oon varmaan miettinyt paljon samaa asiaa. No, mulle tuli nyt semmoinen esimerkki mieleen, mikä oli niin lievä, että se nyt ei ole tämmöisiä näitä vakavia, mutta siinä on se sama periaate. Mä muistan, kun mä katsoin yhden videon, missä tämä Inzuckenberg, tämä ratkaisukeskeisen terapian niin kuin yksi näistä kehittäjistä, tämä ei nyt ollut taas mikään lievä tapaus, mutta hän teki semmoisen, että hän oli jossain koululla pitämässä kurssia. Ja sitten yksi nuori mies sanoi, että mä voin tulla niin kuin koekaniiniksi, että mua voi haastatella. Sitten se kaveri, sit järjestettiin videot kaikki sinne kirjastoon siellä koulussa ja hän alkoi sitä haastattelemaan. Ja sitten kävi ilmi, että viikko sitten tämä kaveri on tehnyt itsemurhayrityksen. Ja se niin kuin tunnustaa sen siinä. Se kertoo, että sen veli oli päässyt vankilasta, sitten se veli oli niin kuin tehnyt sen elämän helvetiksi siellä hänen kotonaan. Toivottavasti ei olisi päässyt vankilasta, huumeiden käyttäjä ja muu. Se oli mennyt paennut mumminsa luo, tumma ihoinen kaveri. Ja sitten se oli siellä mummin luona ottanut jotain yliannoksen lääkkeitä tai jotain. Se oli selviytynyt siitä ilman, että se joutui mihinkään sairaalaan ja muuta, mutta se niin kuin kertoo tämän. No sitten kun tämä alkoi tämä insu sitä jututtaa, mä katsoin niin tarkkaan, että miten se sitä jututtaa, niin sitten se kysyy, onko se mahdollista, että joskus voisi käydä toisenkin kerran niin, että sun veli sitten käyttää niitä huumeita ja on mahdoton ja että sulle tulee ihan yhtä paha mieli kuin mitä sulla tuli siinä, on mahdollista. Ja sitten se ei kyllä sitä helpolla päästä, kun se kysyi siltä. Mitä sä teet seuraavan kerran? Et me ei niin kuin tästä keskustelusta lähetä ennen kuin sä vastaat mulle, millä tavalla sä hoidat sen tilanteen, jos se toistuu. Ja mä ajattelin, että voisiko tätä ajatella itsereflektioksi. Että se on se, että sä panet sen siihen pöydälle, että jumalauta, tää voi toistua. Ja sitä, tästä ei lähetä. No ei se toistu. Mä sanoin jo, että mä en enää ikinä tee mitään täällä. Ei mene läpi meikäläiselle. Kauhean ystävällisesti. Siinä ei ollut mitään semmoista niin kuin konfrontaatiota. Se vaan, onko se mahdollista, että kuitenkin joskus voisi toistua. Ja jos se voisi toistua, millä tavalla sä aiot toimia siinä ja millä tavalla sä aiot toimia siinä. Joten mun mielestä on hirveän tärkeä osa tätä. Niin kuin, voisiko sanoa, että se varautuminen vastoinkäymisiin.
Senkin voi tehdä kauhean nätisti ja ihmisiä kunnioittavalla tavalla ja tuoda esille, että kyllä se kuitenkin on mahdollista, että se joskus toisi. Ja nämä turvasuunnitelmat, varasuunnitelmat, emergency planit, mitä miskä kaikiksi niitä sanotaan, ne on varmaan osa tätä. Jos tätä työtä tehdään kunnolla, niin se täytyy ottaa siihen. Se on myös itsereflektiota, yksi versio itsereflektiosta. Kiitos, joo, kiitos, hyvä kysymys, tärkeä kysymys. No nyt se sitten meni se aika. Kiitos. Kiitos. Kiitos.